Moi, me tehdään nyt My Day ja tää noima tulee meille 19 päivemmällä. Kello on nyt jotain. Ja me takaa suihkussa ja aamulla ja tällä sit me mennään ostamaan mulle farkut. Ja sit me mennään sellaisemman vastaan. Kävin just äsken suihkussa. Ja mun pitää katsoa, mä lataisin tän kameran, kun tää koko ajan valittaa, että tässä on akku loppu. Syön tässä loppu ja aamupalaa. Annoin Rotille tosta kyllä puolet, mut kyllä mä leipääkin söin sitten. Moi! Varmaan äsken huomasin, että mä meikkasin äsken. Ja mä neuloin tossa äsken noit mun villasukkia, koska me tehdään kässäs niitä. Ja kello on jotain noin 9:50. Mun hiukset on vielä vähän märät, mutta huomenta. Moi, me tultiin justiin tuolta Lappeenrannasta. Robin Hoodissa käytiin katsoa siellä minulle housui, mutta siellä ei ollut. Ja sitten ostettiin vaan jotain karkkia minulle ja Emmalle illaksi. Ja sitten käytiin Kappaalissa. Sieltä löytyi hyvät farkut ja vyö. Ja kohta mä lähden Emmaa vastaan. Eli siis tommoset tavalliset mustat pillifarkut. Ja sitten tommonen musta vyö, missä on tommoista jännää kuvia. Me oltiin aika kauan siellä. Jos me lähdettiin jotain vaille 11. Ei, kuin aikaisemmin. Lähden nyt Emmaa vastaan. Me syötiin äsken. Emma laittaa mulle viestejä. Joo. Eli kohta tulee Emma videoihin. Emma tuli. Kui hieno kuva. Niin oli. Meidän mässyt. Jee! Okei, on näitäkin vielä 2. Ja tätä on vielä Lili. 2 riviä. Minun ei saa kysyä mistä, en riehunut. Mistä noita on vielä? Häh? Näitä on muuta vielä siinä. Oh yeah. Katsokaa, Emma on niin kaunis. Meillä on täällä tosi hauskaa jollain sovelluksella. Tätä ei toi. Tätä emme tienneet Emmasta. Mä rakastun itteeni, onko siinä ongelma, hä? Me vaan leikitään jollain erilaisilla kameroilla. Erilaisilla kameroilla. Meillä on niin hauskaa. Kertokaa, miksi minun kauppa ei toimi. Kertokaa minulle. Miksei nää toimi? Kertokaa Lillille, miksei se kauppa toimi. Miksi me pääs peleihin? Minä haluan pelata Ragdoll Runia, ymmärrättekö työ? Miksi me pääse? Pääset se kaupan hakuun, mistä et pääse. Ei pääse vaan tänne. Nyt tää laggaa. Ihan tyhmää. Tämä mä en tiedä mikä tää on. Ja tästä mä en tiedä mikä tää on. Katsotaanko joku silloin, kun toi päivittää 30. Joo, jos tää ei auta, niin mie oikeesti hakkaa ton koneen. Katsotaan.
Mä olen kotona. No niin, missä se sun meikit on? Tule tänne. Me kuvataan Emman kanssa elokuvaa. Tehdään tätä teidän leffaa. Katsokaa! Tällaista tää meidän meno on. Rautu! En. Tee jotain viisasta. On kohta valmis. Jee, elokuva kohta valmis. Ja minun pelottaa, kun mietii tuon Emman käsiä nyt. Voi kattoo illalla, mitä se on ladannut tuohon minun koneelle. Mitä se oli? En tiedä, missä me on. Missä on Vesa? Vesa. Eikö siis kylppäri? Ootas nyt. Nyt sun pitää huomenna lähteä. En mä tiedä. Logi! Press logi! Lilli, tee jade! Kello on 11 yöllä. Ja menemme iltapalalle. Taas teet leipäässä. Pystyykö sinne sulattaa tästä? Ha? Pystyykö se sulattaa tästä? En mieti. Kokeillaan. Onks ne mukaan jäässä vielä vai? Vähän. Osaan. Que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena. Macarena. Hala tu cuerpo alegría. Tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena. Macarena. Hala tu cuerpo. Katsotaan täällä jotain elokuvaa, minkä en mahdollista katsoa. Sitä kovalletta. Hätä! Mä kuulen mitään. Mä kuulen, kun toi itkee. Mä ainakin haluan tehdä tommosen kirjan. Vie kuvaa! Tarkenna. Myntaan! Meillä on iFollower-kirjoja. Emma säätää. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Kuvataanko me huomenna? Kuvataanko? Joo. Okei. Mitä sinä teet? Väsyttää. Niin väsyttää. Se ruokit kaikki. Joo. Koko talo. Niin. Hui. Ja tuohon. Ja tuohon. Emman päivän asu on villasukat. Housut, missä on reikä. Ja paita. No ei kai. Ei päivän asu. Lillillä on sukat. Jotka eivät sovi vaatteisiin. Laita sukat ja mustat uudet housut. Niin ihan uudet. Ja viiksi Ja vyö. paita. Ja paita. Joka mulla on vyö. Ja naama. Juo täällä. Passia.
Ai, öitä. Sieltä puree sen. Mikä mies sinne? Häh? Tulee kaikki tätä. Et zoomaa hirveästi sinne tuolla. Hitsi mainos. Sano moi moi. Mä en tiedä miksi sanoin jotain viisasta. Minä olen lehmä. Villi, kerro mitä tapahtui. Meillä ei oo sähköä. Kaikki pimahti, kattokaa. Mitä me nyt tehdään? Mä en tiedä mitä me tehdään. Tuon pitäisi niinku syttyä. Se on sitten. Se on. Ja joku onnekas pyörää. Niin kattokaa tää tuulee. Mitä me tehdään? Ei voi pelata GTA. Sehän se tässä on isoin murhe. Paitsi että me ei saa ruokaa, koska kaikki, Niin. kaikki on noin pakastettu melkein ja sitten mikrokaan ei toimi, koska sähköt. Mä voin mennä vessaan. Mitä? Mä voin mennä vessaan. Se on pimeätä. Mitä me tehdään? Jesus. Siellä tuulee. Joo. Me mennään johonkin paikkaan syömään. Lähdetään kohta syömään. Otat se kamera sinne mukaan. En tiedä. Seppo. Sinne meni Seppo. Pelle. Otan. En tiedä. Täällä on sähköt. Oh yeah. Tultiin Lappeenrannasta. Ja Emma lähtee. Kyynel. Au. Tää loppu tähän, mä en enää jaksa kuvata. Sano heippa. Hei hei.